Noin, sunnuntai-aamua vaan, eli hyvää sunnuntai-aamua. Ja vitsi, mulla oli tossa mulla oli lauantaina semmonen krapula, että mä en jaksa oikein mitään kuvatakaan. Sen yhden videon mä sain tehtyä, mutta sen jälkeen aamulla, kun mä nousin ylös, niin kyllä tuli semmonen krapula, että ei mitään jaksa. Nyt joutui kyllä posliinia, kyllä hala oli semmonen olo, että ei oikein ei mennyt putkeen toi lauantai kyllä, että oli semmonen olo, että ei jaksa yhtään mitään. Ei mitään. Semmoinen krapula oli taas pitkästä aikaa. Ja sitten laitetaan terkkuja Joonakselle. Joonas, rehtori, ja sitten onks toi Sami tai joku tämmöinen. Sillekin terveiset sitten vaan. Eli terkut menee tästä nopeasti eteenpäin, ettei unohdeta. Ja sitten kun mä nousin ylös, niin mä ajattelin, että mitä mä tekisin tai safkaa itselleni. Niin katsotaas, mitä mä rupesin tekemään. Otin ton kattilan tohon, tai paistin pannun tohon noin, ja mä rupesin ajattelemaan, että mitä mä teen, niin mä voisin tehdäkin. Voisin tehdä jotakin erikoista pitkästä aikaa, tai en ole erikoista, mutta teen pitkästä aikaa. Mä oon pitkästä aikaa tehnyt tota. Oh, perkele, kun se nyt pitää lähteä sinne saatanan lattialle. Noin. Neljän munakkaan tommonen. Noin. Munakas tehdään tosta sitten. Nähdään kananmunatkin hyppii jo lattiallekin. Kyllä se siitä alkaa tuleen. Mä jatkan tästä tekemään munakasta ja katsotaan, minkälaista tästä tulee sitten. Tuleeko tästä mitään? No mitä tässä tulee sitten? Joo, katsotaan tuleeko tästä munakkaasta mitään vai meneekö tää ihan kokkeliksi. Tää munakas mä en oo pitkään aikaan tehnyt, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Onnistutaanko me kääntämään tätä edes yhtään tätä munakasta tästä levyltä. Katsotaan, kääntyykö meidän munakas vai mitä tälle tapahtuu tälle munakkaalle. Oi juman kautsi! Se kääntyi! Ei mennyt munakas pilalle. Näin täällä sitten tehdään. Oikein tehdään hyvää munakasta ja näin se lähtee se sunnuntai käyntiin. Ja eli näihin hyvin näihin loistaviin aurinkoisiin sunnuntain tunnelmiin nyt teille krapulaa, mutta eilen kyllä oli semmonen krapula, ettei mitään rajaa, että mä jatkan tän munakkaan paistelua tässä ja kohta tuohon parvekkeelle sitten, jos hakee taas toi aurinkotuoli siihen, mutta tällaista, että kohta fiilistelen parvekkeelle ja tämmöstä, eli hyvää sunnuntaita vaan kaikille ja mä jatkan tästä. Eli kylläpä se oli lauantaina sellainen krapula, ettei oikein jaksanut mitään. Se meni nyt siinä se lauantaina, mutta
Ei se mitään. Fiilistellään silti. Silti, että kyllä se tästä. Joo. Joo, eli näihin munakkaisiin tunnelmiin täältä. Tähän. Näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.